Hei ja hyvää huomenta munkin puolestani kaikille. Mä oon tosiaan Tuuli Toivonen geotieteen ja maantieteen laitokselta Helsingin yliopistolta apulaisprofessorina geoinformatiikassa siellä toiminut nyt 1,5 vuoden ajan suunnilleen. Ja otan ehkä vähän toisenlaisen näkökulman tähän avoimuuteen tässä omassa esityksessäni, sillä ajattelin, että mä kerron siitä jotenkin omasta näkökulmastani, en hallinnollisesta näkökulmasta, vaan siltä kannalta, että miten me ollaan meidän tutkimushankkeissa töitä tehty ja miten se jotenkin tutkijan arjessa se avoimuus näyttäytyy. Mä oon ollut mukana aika pitkään näissä kansallisissa prosesseissa sekä paikkatiedon osalta, paikkatiedon julkishallinnon tuottamien aineistojen vapauttamisessa ja sitten toisaalta nyt on ATT-hankkeessa strategiaryhmässä myös jäsenenä tämmöisen Open Knowledge Foundationin edustajana, joka on tutkijoiden ja muiden asiasta kiinnostuneiden yhteisesti muodostama organisaatio, jossa pyritään tiedon avoimuutta yleisesti edistämään, ja sitten siinä on semmoinen Open Science-ryhmä, jossa erityisesti sitten avointa tiedettä pyritään jotenkin tutkijan näkökulmasta tavallaan niin kuin bottom-up-periaatteella viemään eteenpäin. Siinä, missä ehkä muuten me nyt täällä tänään ja muutenkin puhutaan paljon semmoisesta top-down-lähestymistavasta avoimuuteen, niin nyt tässä yritän tuoda sitä bottom-up-tarkastelua ja sitä, miten itse nähdään minä ja kollegat, jotka on avoimuutta yrittänyt työssään edistää, niin ne hyödyt ja haitatkin, joita siitä tulee. Mä kerron tässä nyt kahden tutkimushankkeen töistä. Mä oon siis tosiaan maantieteilijä, ja maantieteilijät perinteisesti tekee alueeseen liittyvää tutkimusta. Ja mä oon itse johtanut tämmöistä Accessibility Research Groupia 5 vuotta, jossa tutkitaan liikkumista ja saavutettavuuden alueellisia rakenteita. Ja tarkoittaa siis sitä, että miten ihmiset pääsee liikkumaan, miten palvelut on saavutettavissa, minkälaisia alueellisia eroja on, minkälaisia tasa-arvovaikutuksia tällä on ja niin edespäin. Ollaan viime aikoina tehty paljon töitä kaupunkiympäristössä ja mun esimerkit tulee nyt tässä tämän hankkeen osalta sieltä. Ja sitten toisaalta aluesuunnitteluun kytkeytyy myös isot kysymykset siitä, että miten maankäyttö vaikuttaa siihen, että miten esimerkiksi eliölajit on uhattuna, ja on ollut mukana tiiviisti tämmöisessä Conservation Biology Informatics Groupissa tekemässä alueellisia menetelmällisiä töitä sen osalta, että miten alueiden käyttö muuttaa ympäristöä ja uhkaa sitten esimerkiksi lajistoa ja toisaalta sitten vaikuttaa ihmisen toimintamahdollisuuksiin. Ja nämä esittelen tässä lähinnä sen takia, että pääsette kiinni kontekstiin, että mistä nämä mun esimerkit tulee. Ja näiden kautta siis kummassakin hankkeessa me ollaan jotenkin yritetty pohtia ja yritetty edistää avoimuutta, mutta ei mitenkään kauhean puristisesti. Eli tavallaan ei niin, että me oltaisiin kauhean ehdottomia, vaan ollaan yritetty pienin askelin siirtyä kohti avoimempaa tutkimustapaa, koska meidän mielestä se on hyödyttänyt meitä itseä. Se on myös ideologinen asia, siis toki ajatellaan, että se, tai mä ainakin ajattelen, että se tuottaa myös parempaa maailmaa, joka tietysti näissä hankkeissa on meidän pyrkimys myös tutkimuksellisesti, mutta myös niin, että siitä on jotain iloa omalle työskentelylle. Jos ajattelee sitä, että miten niin kuin ehkä perinteisesti on avoimuutta tutkimusprosessissa ajateltu, niin usein se ankkuroidaan tämmöiseen kolmijakoon, että Open Access-julkaiseminen on sellaista avoimuutta, jota pyritään edistämään, ja siitä kaikki on jossain määrin yhtä mieltä, että niin on viisasta tehdä, eikö vaan. Mutta sitten, kun halutaan päästä siihen, että julkaistaisiin myös menetelmät, joita on käytetty, joka varsinkin laskennallisissa tieteissä on mahdollista, niin siinä sitten jo tulee nämä omistajuuskysymykset ja muut jotenkin vaikeammiksi. Ja sitten tietysti myös avoimen aineiston ja omien tutkimustulosten datan julkaiseminen avoimesti muiden käyttöön on sellainen, joka herättää usein tunteita. Ja näitä sitten avoimuusnäkökulmasta usein perustellaan siltä kannalta, että tutkimuksesta tulee toistettavaa, kun tuodaan läpinäkyvästi esiin se, mitä oikeasti on tehty, ei se, mitä mahtuu menetelmä tai mitä mahtuu artikkelissa menetelmäosioon kirjoittamaan 600 sanaa tai 1000 sanaa, vaan oikeasti mitä on tehty. Ja silloin se, että jos menetelmät julkaisee niin koodina tai muuten, niin silloin ne tulee tietysti läpinäkyvämmin tarkasteltaviksi ja sitten toistettaviksi.
Mutta tämä kolmijako on sellainen, joka usein on tosiaan sitä työtä hahmottanut silloin, kun avoimuutta mietitään. Ja se on ehkä vähän sillä lailla kangistavaa, että tässä voi ajatella, että nämä kaikki on niin kuin julkaisemista. Sitten kun me ollaan loppuvaiheessa työssä, niin sitten me mietitään, että miten me kirjoitetaan meidän artikkelit, miten me avataan meidän tehdyt koodit ja miten me julkaistaan se meidän aineisto. Mutta oikeastihan kyse ei lopulta avoimuudessa ole siitä, niin kuin tuli jo aikaisemmassakin esityksessä esille. Tämä on ATT-hankkeessa laadittu kaavio tutkimusprosessin avoimuudesta, jota tässä käytän nyt oikeastaan tämän esityksen runkona. Ja yritän katsoa vähän ikään kuin sen yksilön kannalta, jota aikaisemmissa puheenvuorossa peräänkuulutettiin, niin sen kannalta, että miten nyt sit tutkimusprosessissa avoimuus näyttäytyy. Tämmöisen koko tutkimussyklin eri vaiheissa, tutkimuksen valmistelusta tutkimuksen hyödyntämiseen. Koska niin se oikeastaan on, että ihan alusta saakka se avoimuus täytyy huomioida, jotta se tulisi itselle eniten hyödylliseksi. Ja tuossa ehkä esimerkkien kautta kohta valotan tätä. Eli yritän nyt katsoa vaihe vaiheelta vähän sitä, että minkälaisia kompastuskiviä ja mitä me ollaan tässä havaittu. Ihan ensimmäisenä kuitenkin ajattelen, että mä näytän esimerkin semmoisista tutkimuksista, jossa on menty tavallaan niin kuin oikein tosi avoimesti. Ei semmoista, mihin me oltaisiin pystytty omassa työssä tai mihin oltaisiin lähdetty vielä, vaan vielä paljon isompia askeleita ottaen. Esimerkiksi tämmöinen Polymath Project, joka Cambridgein yliopistossa käynnistettiin 2009, on hyvä esimerkki semmoisesta hankkeesta, jossa koko tutkimusprosessi, kaikki ne vaiheineen siitä tutkimuskysymyksen asettamisesta sinne tutkimustulosten julkaisemiseen on tehty täysin avoimesti. Kuinka moni teistä on kuullut tästä? Joskus. Muutama. Pointti tässä sanon, koska tämä on tosi, tosi kiinnostava ja jotenkin monet näkee, että tämä on jotenkin tutkimuksen tulevaisuus. Tässä oli siis ideana se, että oli matemaattinen ongelma, joka matemaatikot ymmärsivät, että itse ei pysty ratkaisemaan. Että se on niin vaativa, että yksin en pysty tätä ratkaisemaan omassa tutkimusryhmässäni kollegoitteni kanssa, vaan maailmassa on iso joukko matemaatikoita, jotka puhuu samaa matematiikan kieltä. Ja jos heitettäisiin se ongelma kaikille yhdessä, niin saataisiko me siihen nopeasti vastaus. Ja he käynnisti tällaisen verkossa blogipohjaisesti toimivan tutkimuskeskustelun, johon he houkutteli tutkijoita ympäri maailmaa osallistumaan ja sai ratkaistua semmoisen ongelman, mä en ole matemaatikko, mä en osaa sitä kuvata tarkemmin, mutta sai ratkaistua kuitenkin sen ongelman, johon yleisesti ajateltiin, että yksinkertaista vastausta ei löydy, niin hyvin nopeasti. Ja siitä sitten on lähtenyt liikkeelle paljon muuta, eli on nyt, niin kuin näette tuolla ylhäällä otsikossa ehkä, jos teksti sinne taakse asti näkyy, niin siellä on CrowdMath Project for High School Students. Ja he on siis lähteneet viemään tätä nyt sitten vielä paljon pidemmälle, että esimerkiksi kouluihin tuodaan avoimuuden ajattelua ja tämmöisen yhteisratkaisemisen ajattelua. Mutta tämmöiset esimerkit on vielä aika harvinaisia, ja tietysti matematiikka on universaali kieleltänsä, eli sitä on ehkä helpompi lähestyä tämmöisen yhteistoiminnan kautta. Mutta Suomestakin löytyy mainioita esimerkkejä tämmöisestä. Esimerkiksi Samuli Ollila Aalto-yliopistolta on käynnistänyt tämmöisen NMR Lipids-projektin, jossa ihan samalla idealla ajateltiin, että on kysymyksiä, joita heidän alallaan ei pystytä yksin ratkaisemaan. On tehty teoreettista tutkimusta, on tehty kokeellista tutkimusta ja näiden välillä on eroja. Ja ihmiset on saanut koetuloksissaan erilaisia tuloksia, jotka tukee eri tavalla sitä niin kuin, tai kyseenalaistaa teoriaa eri näkökulmista. Ja he päättivät, että he yrittää tuoda ne kokeelliset asetelmat yhteen ja tarkastella sitä, että mitä eri tutkijaryhmät maailmalla on samasta aiheesta saanut selville ja yhdessä ratkaista, että mikä oikeastaan on niin kuin se totuus niin lähelle kuin sitä voidaan päästä. Ja he ovat tehneet nyt tällaista verkkopohjaista työskentelyä parin vuoden ajan. Ja artikkelien syntyminen, tutkimustulosten muodostuminen ei ole mitenkään älyttömän nopeeta, välttämättä näin olen ymmärtänyt. Eli kyllä artikkelin tekemisessä saattaa vuosi sillä porukallakin kestää, mutta jos siihen kontribuoi kaikki maailman parhaat lipidiasiantuntijat, niin se tulos on tietysti toivottavasti ihan toisenlainen kuin se, että jokainen nyhräisi niitä omia juttujansa ja keskustelisi niistä tieteellisten julkaisujen kautta, joka veisi 10 vuotta siinä, missä nyt vuodessa kahdessa he pystyvät kyseenalaistamaan toisiaan ja käymään sitä keskustelua. Ja näissä on siis tosiaan täysin avointa, sinne saa liittyä mukaan ne, jotka haluaa siihen keskusteluun tuottaa tai antaa aineistojansa sen analyysin käyttöön, ja julkaiseminen on myös tehty sitten
perinteisillä menetelmillä julkaisusarjoissa siitä syystä, että voitaisiin saada julkaisupinnoja, meritoitumista, mitä tietysti tutkijat tarvitsevat. Mutta itse asiassa ne tulokset on luettavissa sieltä blogista jo ennen sitä julkaisemista. Ja tämä on minusta, nämä on huikeita esimerkkejä, semmoisia, jotka itseä innostaa ihan kauheasti, että tämmöiseen haluaisin päästä myös meidän tutkimuksessa myöhemmin. Mutta me ei olla tähän vielä menty, vaan ollaan menty vähän pienemmillä vaiheilla, ja sen takia nyt tosiaan otan esimerkkien kautta täältä avoimuuteen liittyviä kysymyksiä. Tutkimuksen valmistelu on tietysti semmoinen vaihe, jota monesti ajatellaan, että pitää pitää ne omat ideat itsellä, koska me kilpaillaan samoista rahoista, ja pohtia niitä omassa kollegajoukossa, omassa tutkijaverkostossa, mutta ei välttämättä jakaa muiden kanssa. Ja se on tietysti rahoituksen saamisen kannalta ehkä joskus ihan hyvä, mutta maailman parantumisen oikeisiin tutkimuskysymyksiin vastaamisen kannalta se on tietysti niin kuin valtava heikkous, kun näin toimitaan. Ja jotenkin tuntuu, että jos me onnistuttaisiin tätä tutkimuksen valmistelusta liikkeelle lähtevää avoimuutta edistämään, niin itse asiassa vaikuttavuus, jos katsotte mun otsikon vaihtumista tuolla, että avoimuus läpi tutkimusprosessin, vaikka kenties jopa vaikuttavuutta läpi tutkimusprosessin, niin me saatettaisiin päästä vaikuttavuudessa kenties pidemmälle. Mä otan tuolta esimerkin tästä tutkimuksen valmistelusta. Tämä on musta ihana, kun kollegat Henna Fabritius ja Joel Jalkanen sai rahoitusta Koneen säätiöltä oman niin kuin kaupunkitutkimuksensa tekemiseen. Ja Lisää kaupunkia Helsinkiin on tällainen Facebook-ryhmä, jossa on 8000 kaupunkisuunnittelusta innostunutta ammattilaista ja kansalaista. Ja siellä käydään tosi tiivistä keskustelua, ehkä jotkut teistä sen tunteekin. Mutta Henna ja Joel pisti sinne heti tiedon, että nyt on rahat tulleet, ja eli vasta siinä vaiheessa tosiaan, kun rahat oli tullut, hetän käynnisti, mutta silloinhan on vielä mahdollista muokata sitä tutkimuksen niin kuin suuntaamista. Ja he pyysi kommentteja, saivat kommentteja ja muuttivat suunnitelmaansa sen mukaisesti. Mitkä on tärkeitä kysymyksiä tieteellisesti? Sitä he pystyvät tietysti pohtimaan sen tieteellisen ymmärryksensä kautta, mutta mitkä on tärkeitä kysymyksiä sillä alueella, jossa he tutkimusta tekevät, jotta se hyödyttäisi myös sitä aluetta. Niin sitä usein on vaikea tutkijan yliopistosijainnista määritellä, vaan tarvii laajempaa keskustelua, ja tämä herätti tosi paljon sitä ja oli hyvä esimerkki siitä. Meillä itsellä taas meidän saavutettavuustyössä meidän tutkimus lähti liikkeelle tämmöisestä maailman simppeleimmästä havainnosta. Joku kaupunkisuunnittelija sanoi mulle, että on se nyt kumma, että kun te kaikenlaista laskette, niin te ette saa analysoitua sitä, että miten jotkut uudet joukkoliikenneväylät vaikuttaa saavutettavuuteen pääkaupunkiseudulla. Ja sitten me katsottiin, että no, totta on, että menetelmät tämmöisten laskentojen tekemiseen, että mikä on niin kuin ajallinen saavutettavuus paikoilla, niin on itse asiassa yllättävän kökköjä, ainakin ne, joita käytetään niin kuin arjessa. Ja sitten me kehitettiin tämmöinen malli, jossa pystyy eri liikkumistavoilla pohtimaan sitä, että mikä on saavutettavuus. Tässä on siis aikaisemmin käytetyillä tavallisimmilla menetelmillä esimerkiksi päärautatieasemalle laskettu matka-aika, ja tuossa sitten se, miten se todellisuudessa ruuhka-aikaan näyttäytyy. Ja me yritettiin niin kuin luoda menetelmiä, jotka olisi helposti käytettävissä ja kuitenkin vastaisi mahdollisimman paljon todellisuutta siten, että jos kaupunkisuunnittelija tekee laskelmia, niin ei tekisi virheellisiä päätöksiä tästä oletuksesta, vaan vähän oikeampia esimerkiksi tästä. Ja se tarvii menetelmällistä kehitystä. Ja tämä kehitystyö lähti tosiaan tämmöisestä avoimesta keskustelusta liikkeelle. Ja sitten sitä vielä kaupunkisuunnittelijoiden kanssa pohdittiin lisää ja päädyttiin siihen, että meidän täytyy kehittää helppoja menetelmiä yksityisautoilun, joukkoliikenteen ja lihasvoimaisen liikkumisen mallintamiseen siten, että ne on käytettävissä esimerkiksi kaupunkisuunnittelijoille, mutta myös tutkijoille. Eli että kaupunkiliikenne on monimuotoista ja se vaatii enemmän tutkimusta, sen mallintaminen. Ja tämä on ollut jotenkin tosi herkullista tehdä tätä tavallaan aika pienimuotoista tutkimusta, mutta kansainvälisesti me ollaan saatu sitä hyvin julkaistua, mutta sillä on myös ollut valtava kiinnostus meidän tutkimusalueella. Ja nyt kun viime aikoina on keskusteltu esimerkiksi siitä, että onko Helsingin suunnittelu nyt kävelyn ja pyöräilyn ehdolla ja onko se hyvä vai huono asia, siihen en tässä nyt ota kantaa. Mutta se, että sitä esimerkiksi tai edes voidaan niin kuin pohtia ja kansalaiset voi osallistua siihen keskusteluun, niin edellyttää tietysti sitä, että on tietoa siitä, että mitä tarkoittaa saavutettavuus kävelyllä, mitä se tarkoittaa pyöräilyllä. Että voidaan katsoa tämmöisiä isoja alueellisia rakenteita muutenkin kuin oman kokemuksen kautta ja muutenkin kuin
sen perusteella, mitä itse arjessa huomaa. Ja se edellyttää sitä, että on helppoja menetelmiä, avoimia menetelmiä ja aineistoja. Ja niitä me ollaan yritetty tuottaa, ja sen takia tästä keskustelusta me ollaan oltu kauhean iloisia, että sitä niin vilkkaasti käydään, ja usein tiedon pohjalta. No, jos ajattelee sitten tutkimuksen toteutusta, eli tavallaan niin kuin seuraavaa vaihetta tässä tutkimuksen syklissä, niin siinä on aika paljonkin asioita, jotka tietysti niin kuin riippuu siitä, että onko otettu avoin linja siihen työn tekemiseen vai ei. Ja kaikkia en tässä ehdin mainita, mutta ehkä otan esimerkkinä nyt avoimet aineistolähteet esimerkiksi. Jos ajatellaan sitä, että me haetaan meidän omalle tutkimukselle mahdollisimman laajaa käyttöä, niin silloin tietysti se, että me voitaisiin pohjata se avoimiin aineistolähteisiin, on edellytys, jotta voitaisiin sit julkaista kaikki myöhemmät tuotokset mahdollisimman helposti. Ja se oikeastaan nostaa ihan uudenlaisia aineistoja arvokkaiksi ja hyviksi. Esimerkiksi meidän alalla, kun tehdään alueellista tutkimusta, niin vaikka semmoinen aineisto kuin OpenStreetMap, avoin tiekartta, on semmoinen kansalaisten yhdessä tuottama aineisto, joka tällä hetkellä esimerkiksi pääkaupunkiseudulta on yksi parhaista kevyen liikenteen reittejä kuvaavista aineistoista, koska jokainen pyöräilijä on käynyt piirtämässä sinne omat suosikkipyöräilyreittinsä. Sieltä ei puutu metsien sisällä kulkevia polkuja, ne on sinne joku laittanut. Ja kun me käytetään meidän tutkimuksessa sitä dataa, niin me voidaan siitä johdannaiset julkaista, koska se on avoimesti jaettua alun perinkin. Mutta tämähän ei ole aina ihan yksiselitteistä, tämä avoimuus. Ja tässä tulee tavallaan niinku se osaamisen, niinku avoimuuteen liittyvän osaamisen merkitys esille. Meillä kävi esimerkiksi nolo juttu. Vuosi sitten me julkaistiin Natureissa artikkeli, mikä oli tietysti tosi kivaa ja hienoa. Ja me oltiin käytetty avoimia aineistolähteitä sen takia, että me voitaisiin sitten julkaista ne meidän lopputuloksetkin avoimena datana, kun Naturehän ei ole mikään avoin alusta, mutta tietysti oli muita syitä julkaista sitten siellä, niin me haluttiin sitten tehdä tämmöistä niin kuin rinnakkaisjulkaisua datojen osalta ja myös niiden sisältöjen osalta muissa lähteissä. Ja sitten me valittiin siitä syystä avoimet lähtödatat. Siinä oli kyse tämmöisestä niin kuin eliölajeihin liittyvästä maankäytön suunnittelusta globaalisti. Ja tehtiin valtavasti työtä sen kanssa ja oltiin konferenssissa Australiassa, jossa keskusteltiin maailman suojelualueverkon laajentamisesta, joka oli se meidän aivan ydinjuttu. Me oltiin tähdetty siihen konferenssiin 1,5 vuotta ja yritetty tehdä sitä tutkimusta niin, että saataisiin tulokset sinne esille ja avoimesti. Ja sitten Natureissa paperi meni lopulta läpi monien vaiheiden jälkeen, mutta ne ei voinut laittaa sitä verkkoon, koska meidän käyttämät aineistot ei ollut avoimia. Ja sitten siellä tietysti oli itse kauhuissaan, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Kyse oli siitä, että me oltiin otettu netistä saatavilla olevia datoja, katsottu lisenssit, että kyllä, saa käyttää tutkimuskäyttöön. Ja mehän ollaan tutkijoita. Mutta kaupalliseen käyttöön käyttö oli kielletty. Ei se mitään, kun me ei tehdä kaupallista tutkimusta. Nyt te jo keksitte, mikä ongelma siinä on. Nature on kaupallinen toimija, julkaisija on kaupallinen, ja se tekee hyvin kaupallista toimintaa. Ja ne ei saanut sitä lehteen sitä artikkelia siitä syystä, että meillä ei ollut käyttölupia kaupalliseen käyttöön. No, kaikki tietysti ymmärsi yskän näissä isoissa globaaleissa organisaatioissa, jotka oli tuottanut sen aineiston, tai ne aineistot, joita me käytettiin. Me lähetettiin paniikinomaisesti sähköposteja sieltä konferenssista, että antakaa meille kirjalliset luvat. Ne hoiti meille kirjalliset luvat, kaikki saatiin Natureille, ja päivää ennen kuin meillä oli esitys siitä aiheesta ja se keskustelu niin kuin oikeasti kävi, niin se pistettiin online-verkkoon se artikkeli. Mutta kuvastaa vaan sitä, että kuinka tässä itse kompuroi kukin näiden avoimuuteen liittyvien kysymysten kanssa, vaikka kuvittelee tekevänsä asioita viisaasti. Ja sen takia se, että on tukea ja että on tavallaan niin kuin nyt se hallinnon tuki ja organisaatioissa tukea avoimuuteen, on apua, on neuvoja ja on näitä esimerkkejä, missä voi kompastua saatavilla ja oppia siitä, niin se on kauhean tärkeää. Ja kaikki tätä vasta oikeastaan opettelee, että tavallaan nyt yhdessä kompastelemalla mä luulen, että me onnistutaan myöhemmin paremmin. No ehkä aineistolähteisiin liittyen, jos ajatellaan tätä vaikuttavuutta vielä, niin kiinnostavaa näissä yhteisesti kerätyissä aineistoissa on vielä se, että ne on tietysti tapa jo heti tutkimuksen alussa
tuoda tutkimus jotenkin näkyväksi kansalaisille. Viime aikoina ollaan kauheasti intoiltu erilaisista citizen science-hankkeista, ja se on musta se on tosi hyvä, koska silloin just voidaan viedä tavallaan niin kuin sitä tutkimusta jo heti aineiston keruuvaiheessa kansalaisille, mutta mikä uusi juttu se ei ole. Jos ajattelette siis luonnontieteellistä tutkimusta, niin esimerkiksi lajeja koskevia tietoja on kerätty 100 vuotta citizen science-periaatteella. Eli innostuneet harrastajat on kerännyt tietoa, lintuhavaintoja, mitä ikinä, lähettänyt niitä luonnontieteelliseen keskusmuseoon, joka on koonnut niitä, ja tehnyt siitä sitten tutkimusta. Mutta nyt vaan tekniset välineet on tähän kehittyneempiä, ja tätä voidaan tehdä enemmän. Ja silloin, jos joku harrastaja ryhtyy keräämään tutkimushankkeelle dataa, sen tutkimuksen alkuvaiheessa, niin sehän on kiinnostunut siitä. Siinä on jo rakennettu niin kuin iso kiinnostus siihen tutkimukseen. Tutkijalle tavallaan velvollisuus tehdä työnsä kunnolla sen takia, että on saanut muut jalkautumaan sen oman tutkimuskysymyksensä parissa. Ja toisaalta sitten kun tutkimustulokset on valmiita, niin paitsi niin kuin kansainvälinen tutkijaporukka, niin myös ihmiset, jotka on siihen tutkimukseen osallistunut, lienee kiinnostuneita tästä tutkimuksesta. Ja sikäli tämmöiset effortit niin lisää suoraan mun mielestä sitä tutkimuksen vaikuttavuutta. No, jos sitten ajatellaan tutkimustuotosten tuottamista, tämä on vähän vaikea käsite sikäli, että mitä kaikkea sillä tarkoitetaan, mutta mä olen ottanut tässä nyt muutamia esimerkkejä, miten itselle se näyttäytyy. Tietysti siis selvää on tämä akateemisten julkaistujen väitöskirjojen ja muiden tuottaminen. Sitä me tehdään, koska sitä meiltä mitataan. Ja siinä pyritään siihen, että tehdään sitä avoimesti silloin, kun mahdollista, ja siihen on hyvä tuki jo tällä hetkellä olemassa, vaikka siinäkin vielä on jotain, mitä voitaisiin varmaan parantaa. Mutta sen lisäksi sitten tämä muu, eli tavallaan niin kuin se menetelmien julkaiseminen ja datan julkaiseminen, niin se on sellaista, joka nyt on ehkä vasta lähdössä liikkeelle. Ja haluaisin ajatella, että ne menetelmät ja se data on myös näitä tutkimustuotoksia. Ja niitä siis täytyy silloin alusta alkaen jo miettiä, että miten ne avataan lopuksi, jotta se olisi mahdollisimman helppoa se avaaminen sitten siinä vaiheessa, kun sen haluaa tehdä. Joko työmatkalla koko ajan, niin kuin me ollaan tehty, eli kun me kehitetään jotain, niin me päivitetään se GitHubiin, joka on tällainen avoin alusta, jossa on versiohallintajärjestelmä, joka hallitsee tavallaan meidän puolesta sitä, että mitä versiota me käytetään meidän koodeista ja työkaluista ja niin edespäin. Eli se on meille hyödyllinen työkalu, mutta samalla se jakaa muille näkyviin sen, mitä me ollaan tehty. Mutta myös loppuvaiheessa voi olla, että tämä on mahdollista tehdä vasta, ja silloin sitä täytyy kuitenkin alusta ajatella. Mä eilen kävin kiinnostavaa keskustelua tutkijan kanssa sektoritutkimuslaitoksesta, joka on meidän alalta, ja hän sanoi, että heillä on 2 kertaa nyt käynyt niin, että koodari on tullut lyhyeksi aikaa ja sitten lähtenyt ja ollut sitä mieltä, että koodi on hänen omaisuuttansa. Ja kuinka joudutaan neuvottelemaan sitä, että kenen omaisuutta se työ oikeastaan on. Ja sitten mä sanoin hänelle, että no meillä ei ole sitä ongelmaa, koska ne koodarit, jotka meillä on töissä, ne käyttää avointa alustaa ja ne kaikki menee sinne. Että se on niin kuin peruslähtökohta sille työskentelylle, että kaikki tehdään sillä samalla alustalla, joka nyt sattuu olemaan avoin, mutta se on siis avoin myös meille yhteinen. Ja silloin tämmöisiltä keskusteluilta vältytään kokonaan. Ja se on jotenkin kiinnostavaa avoimuuden näkökulmasta siksi, että se helpottaa siis esimerkiksi mun työtä hankkeen johtajana. Mun ei tarvitse tämmöistä keskustelua käydä. Ja se prosessi tulee dokumentoitua suoraan, kun sitä työtä tehdään, kun me käytetään avointa versiohallintajärjestelmää. No sitten tietysti aineistojen osalta ollaan jouduttu miettimään sitä, että mitä kaikkea me jaetaan. Tähän liittyy kaikenlaista, mitä kukin pystyy kuvittelemaan, että jos me jaetaan meidän aineistot, niin joku tekee ennen meitä meidän tutkimuksen. Ja voi olla, että näin on, mutta musta tuntuu, että me ollaan itse niin hyviä, että me keretään tekemään se, mitä me keretään sillä meidän aineistolla joka tapauksessa. Ja sitten jos muut tekee sillä jotain muuta, niin silloin maailma tulee paremmaksi. Eli siihen meidän tutkimuskysymyksiin tulee parempaa ymmärrystä, ja se on myös meidän etu. Mutta tietysti käytännössä kaikkea aineistoa ei pysty jakamaan. Me ollaan tehty niin, että me ollaan paketoitu tämmöisiä julkaistavia aineistopaketteja, joita säännöllisesti julkaistaan. Aika tietysti käy vähin, mutta mä en voi vastustaa kiusausta näyttää teille semmoista hommaa, mikä nyt on ollut päällä. Mä otan täältä Facebookin esille, joka tuntuu vähän yllättävältä ehkä tässä, mutta me julkaistiin toissapäivänä semmoinen iso datasetti, joka on
pääkaupungin liikkumista koskeva data. Ja mä laitoin siitä sitten lisää kaupunkia Helsinkiin ja muutamaan muuhun ryhmään tiedon. Ja sieltä heti tietysti kauheasti tulee tykkäyksiä, mikä on kivaa, ja ihmiset tulee tietoiseksi siitä. Mutta me tehtiin sitten pikkusen semmoinen uhkarohkea veto, että me mentiin oman mukavuusalueemme ulkopuolelle ja laskettiin myös hiilikuormaa liikkumisesta, joka ei ole meidän ekspertiisiä, mutta se tuli sieltä niin kuin kohtuullisen helposti, niin me sisällytettiin se tonne pienin varauksin tuohon aineistoon. Ja sieltä heti käynnistyi kova keskustelu siitä, että oliko tämä oikein tehty vai ei. Joku hiililaskennan asiantuntija sanoi, että te olette ottanut huomioon nyt tämmöiset ja tämmöiset asiat, mutta ette ole ottanut huomioon näitä ja näitä asioita. Ja sitten siellä tänään viimeksi Henrikki Tenkanen, joka on meidän väikkärin tekijä, niin siellä sitten kommentoi, että antakaa meille paremmat tiedot, niin me lasketaan paremmin. Ja tämä on sellaista, joka ei ole itse asiassa tutkimuksellista, kun kansainvälisen tutkimuksen ongelma niin kuin alueellisiin kysymyksiin sidotuissa hommissa on se, että usein kansainväliset revidoijat esimerkiksi osaa kiinnittää huomiota tietysti hyvin menetelmien oikeellisuuteen, mutta ei ne osaa kiinnittää huomiota meidän alueellisten aineistojen oikeellisuuteen tällä alueella. Ja sen takia se, että me tehdään niin kuin laadukasta, tai jos me halutaan tehdä laadukasta tutkimusta, niin meidän täytyy viestiä se kansainvälisesti sen menetelmän verifioimiseksi, ja sitten toisaalta meidän täytyy viestiä se alueellisesti niin, että alueella olevat asiantuntijat voi oikeasti katsoa, että pitääkö nämä teidän tutkimustulokset kutinsa, onko teidän aineistot kunnossa vai ei, koska tietysti niiden pohjaltahan pitkälle vedetään sitten ne lopulliset johtopäätökset, joilla myös esimerkiksi teorioita rakennetaan. Ja sen takia tämmöinen online-keskustelu, jota nyt on käyty 2 päivää, ja me ollaan saatu valtavasti inputtia siihen, että miten meidän kannattaisi tehdä asiat paremmin, niin se on tietysti ihan huikeaa. Joo. Sitten vielä ehkä semmoinen tuotos, jota nyt yleensä tuotokseksi ei ajatella, on tietysti osaaminen. Ja musta tuntuu, että kun meillä on ollut mahdollisuus integroida tähän hommaan alun perin jo, kun me ollaan avattu niitä eri vaiheissa niitä töitä, niin meidän on ollut mahdollisuus integroida opiskelijoita siihen työn edistämiseen. Ja toisaalta, kun he on lähtenyt vaikka kesätyöpaikkoihin, niin heillä on ollut meidän aineistot taskussa ja meidän työkalut taskussa. Ei niitä kaupallisia sovelluksia, joita pystytään käyttämään vain yliopistolla, vaan kaikki vietävänä viemisenä sinne uuteen kesätyöpaikkaan tai myöhemmin työpaikkaan. Ja meidän ryhmästä on lähtenyt kaupunkisuunnittelu virastoihin esimerkiksi ja moneen muuhun organisaatioon porukkaa paljon melkein tästä syystä. Eli työpaikkoja on syntynyt, ja se tietysti on vienyt sitten tutkimustietoa suoraan myös yhteiskuntaan. Eli tutkimustuotosten tuottaminen on moninainen asia, ja siinä montakin asiaa voidaan avoimuuden osalta huomioida. No, julkaisussa ja levittämisessä sitten tämä loppupää on ehkä sellaista, joka on kauhean niin kuin yksilöllistä tapauskohtaista, ja siitä vain muutama esimerkki. Haluan nostaa esille sen työn, joka liittyy tähän Nature-julkaisuun, koska Nature on hyvin suljettu ja siinä oli pitkä embargo-aika, niin CSC teki valtavasti työtä meille, että me saatiin luotua tämmöinen rinnakkainen julkaisu, jossa selitettiin selkokielisesti ne meidän tutkimuksen tulokset ja jaettiin aineistot. Ja se oli musta tosi hienoa työtä ja semmoista, jota toivoisin, että yhä useimmat älyäisi käyttää ja että siihen olisi jatkossakin resursseja. Tuossa oli toi Facebook-esimerkki. Eli et voi tehdä niin kuin rinnakkaisjulkaisua monella tavalla, paitsi pistämällä sen paperin jonnekin rinnakkaisarkistoon, niin sitten tietysti voi tehdä myös muunlaista viestintää siitä, niin kuin kaikki tietää. Mutta osa näitä Suomen avoimia prosesseja, sitäkin on helpotettu, ja se on musta hienoa. No, jos sitä ajatellaan tulosten arvottamista ja tutkimuksen hyödyntämistä, niin se tosiaan on myös hyvin tapauskohtaista. Meillä se on nyt näkynyt sillä lailla, että päätöksenteossa, vaikkapa Helsingin yleiskaavassa on meidän tuloksia käytetty, konsultit käyttää niitä ja niin edespäin sen akateemisen työn rinnalla, mitä me tehdään. Eli ne lähtee tavallaan elämään omaa elämäänsä, sekä menetelmät, joita nyt jotkut muut kehittää edelleen meidän rinnalla, ja sitten ne aineistot, joista vedetään erilaisia johtopäätöksiä, kuin me ollaan ajateltu, tai kuin mitä itse pystyttäisiin edes tekemään. Ja se näkyy nyt sitten tässä isossa keskustelussa. Eli kaiken kaikkiaan avoimuutta läpi tutkimusprosessin. Musta tuntuu, että meidän kannalta
jos ajattelee sitä, että mitä se on tarkoittanut, että me ollaan pohjattu avoimiin aineistoihin, me ollaan julkaistu meidän hommat avoimesti pääsääntöisesti, niin se on tuonut uusia tutkimuskysymyksiä aika paljon, eli meillä on uutta tutkimusyhteistyötä. Me tiedetään, että konsulttiselvitykset tehdään vähän fiksummin kuin aikaisemmin. Kansalaisanalyysit on tullut mahdolliseksi, eli kansalaiskeskustelu on lisääntynyt tiedon pohjalta nimenomaan. Ja sitten tietysti nämä oikeat kaupunkisuunnittelun kysymykset on nyt esimerkiksi tämän kaupunkiesimerkin osalta meidän mielestä vahvistuneet. Ja toisaalta sitten tuntuu, että meidän niin kuin yksilöllisen näkökulman kannalta niin me ollaan saatu uutta tietoa hyvin paljon. Toiset on antanut meille omaa osaamistansa sen takia, että me ollaan jaettu. Meidän työskentely on minusta tehostunut aika paljon, koska ei tarvitse pohtia sitä, että kuka saa tehdä mitä, vaan kaikki saa tehdä kaikkea, niin silloin päästään nopeammin eteenpäin ja tämä vuorovaikutus on nopeutunutta. Ja laatua tosiaan ollaan meidän omasta mielestä tuotettu ja parempaa osaamista. Vielä ihan loppuun pari pointtia, jotka haluaisin tässä nostaa esiin. Eli ensimmäisessä puheenvuorossa tuli jo esille se, että avoimuus maksaa. Ja näin se on. Se maksaa yksilöltä aikaa tehdä asiat toisella tavalla ja se maksaa organisaatioissa järjestää asioita toisella tavalla. Mutta sellainen olo meillä on tullut, että se maksaa itsensä takaisin. Ja näin kuvittelisin, että se on myös organisaatioiden tasolla. Eli saadaan Suomen tutkimusta paremmin näkyville, kun tehdään sitä yhdessä eikä yksin. Ja tietysti itsestään selvää on se, että helpointa sitä olisi pohtia alusta alkaen, mutta harvoin on niin viisas, että ihan alussa sitä älyää vielä, mutta nyt alkaa olla tavallaan maailma niin kypsä, että esimerkiksi tohtoriopiskelijoille näitä asioita voidaan opettaa jo ja maisteriopiskelijoille myös. Ja siinä on nähnyt tosi arvokkaana sen työn, mitä on tehty sekä ATT:ssä, kansalliskirjastoissa että yliopistoissa, että on yritetty saada tämmöinen koulutusmekanismi käyttöön tai käyntiin. Ja se on vielä se työ kesken, mutta hyviä askeleita ollaan otettu. Ja nyt jo apua on hirveän paljon tarjolla. Eli on erilaisia palveluita perustettu vaikka kuinka, jotka helpottaa oman tutkimuksen avoimuutta eri vaiheissa, mutta näistä tiedetään vielä liian vähän. Eli yksittäiset tutkijat ei tiedä kaikesta siitä, mitä CSC:llä, yliopistoissa ja kirjastoissa on tehty. Vaikka se on tosi arvokasta, niin se tiedon välittäminen on vielä semmoinen, mitä olisi tärkeää vahvistaa. Ja siinä ei ole kyse mistään niin kuin pakottamisesta, vaan siitä, että tehdään tietoiseksi, että te voitte tehdä helposti asioita uudella tavalla, koska tukea on saatavilla. Ja sitten ehkä viimeisenä kohtana vielä se, että nämä käytänteet varmasti vielä kehittyy, mutta itse toivoisin kovasti, että kun niitä kehitetään, niin se tehtäisiin porkkanoilla ennemmin kuin kepillä. Mä luulen, että nykyisessä yliopistotilanteessa, jossa jotenkin kovasti tutkijat miettii työnsä mielekkyyttä, leikkauksia ja muuta, niin se, että mitä enemmän tulee käskyjä tehdä asioita avoimesti, niin se kääntyy itseänsä vastaan helposti. Mutta jos tehdään näkyväksi ne hyödyt ja tehdään näkyväksi se palvelu, mitä on saatavilla, niin silloin ihmiset rupeaa itse muuttamaan niitä käytänteitänsä, koska ne edut, niin kuin olen yrittänyt aikaisemmissa esimerkkeissä osoittaa, niin on yksilön kannalta kuitenkin aika suuret, mutta ne pitää ehkä itse oivaltaa, eikä ottaa tarjottua. Näihin haluaisin lopettaa. Joo, tähän varmaan mahtuisi vielä muutama kysymys. Tosiaan mikrofoniin puheen. Mulla on itsellä heti tähän yksi kysymys. Jos sanotaan nuorelle tutkijalle, joka on tämän Tenure-trackin alussa, niin antaisit yhdellä tai kahdella lauseella tiivistyksen avoimuuden merkityksestä, niin mitä sä sanoisit? Avoimuus varmaan helpottaa omaa työskentelyä, parantaa tutkimuksen laatua, parantaa rahoituksen saamisen mahdollisuuksia ja tekee elämästä jotenkin niin kuin mukavampaa, kun ei tarvitse kyräillä, vaan voi keskustella kaikkien kanssa avoimesti. Onko tosiaan niin, että ei kenelläkään tästä herännyt yhtään kysymystä? Siellä, ole hyvä. Kuuluuko? Joo, Tuomas Parkkari, tutkimus- ja innovaationeuvoston pääsuunnittelija. Mä olisin kysynyt semmoista, että ihan vähän käytäntössä mennyt eteenpäin, että minkälaisia porkkanoita ja kuinka tämä tehdään systemaattisesti näkyväksi, jos ajattelee, että meillä on aika paljon opiskelijoita
korkeakoulujärjestelmässä, niin tämä pitäisi viedä alusta lähtien ja tavallaan koko järjestelmässä läpi, että minkälaisia keinoja sä näet tähän, onko se laitoksen omasta halukkuudesta tai mahdollisesti oppituolihaltijan tai joku muun henkilökunnan oman vapaan tahdon varassa, että mikä ihan porkkana kautta keppi optimitasapaino voisi olla, että tämä niin kuin vietäisi järjestelmätasolla läpi sinun mielestä? Joo, musta tuntuu, että kaikkein paras porkkana olisi se, että se olisi helppoa niille, jotka opettaa. Eli tavallaan kun käydään vaikka maisteriseminaareja, järjestetään, ihmiset tekee gradujansa, niin tässä on ehkä semmoinen niin kuin sukupolvigäppi, että monet nuoret tutkijat ja tohtoriopiskelijat saattaa esimerkiksi vaikkapa tohtorikoulun tarjoamien kurssien kautta valistua avoimuudesta, mutta sitten PI, Principal Investigator Pomo, sanoo, että älä nyt haaskaa aikaa siihen, vaan tee jotenkin niin kuin nopeasti nämä jutut ja avoimuus vie aikaa, älä käytä sitä siihen. Että tarvittaisiin valistusta, tarvittaisiin tiedotusta paitsi tutkijoille ja tohtoriopiskelijoille, niin myös esimiehille siitä, että mikä tämä tärkeys on. Ja sitten tarvittaisiin varmaan helppoja opetusvälineitä niin, että ne, jotka oikeasti käytännössä opettaa ja joutuu niin kuin tavallaan näkemään sen vaivan, että muuttaa omaa opetustansa, mitä kaikki tietysti koko ajan tekee, mutta silti siinä on kynnys, niin olisi materiaaleja saatavilla, että näin opetat avoimuutta, näin integroit ne asiat esimerkiksi vaikka maisteriopintoihin jo, tohtoriopintoihin viimeistään. Ja sitten tietysti myös myöhemmin. Sitten oli toinen kysymys. Joo, jos jatkuu keskustelua tähän, niin jos mietit sitä, että kun puhutaan maisterivaiheen opinnoista tai tohtoriopinnoista, niin voisin katsoa näin niin kuin puolimaalikkona, että se on perimyöhään. Tähän pitäisi olla, jos nyt opetellaan tieteen filosofian perusteita tai ainekohtaisia oppia, niin silloin tämä, jos halutaan viedä läpi, niin se pitäisi viedä sukupolvenomaisesti ihan perusopinnoissa. Minusta on ihan myöhäistä katsoa kolmantena, viidentenä tai ehkä seitsemäntenä opiskeluvuonna. Ja sitten toinen käytännön kysymys edelleen, eli voisiko hiukan valottaa sitä, että kuka tekee mitä aineistoa, kenellä ja koskaan, missä järjestyksessä. Jos ottaisiin tämmöisen hallinnollisen näkökulman, niin meidän pitäisi olla maailman huipulla pari vuoden kuluttua, että onnistuuko tämä siinä ajassa. Joo, on samaa mieltä siitä, että se on myöhäistä. Et ehkä graduvaiheessa ihmisillä alkaa olla niitä omia aineistoja, joita ne pohtii, ja sen takia se on niin kun viimeistään se vaihe, jossa pitää asioita miettiä. Mutta kysehän tässä ei ole niin kun oikeastaan mistään niin kun avoimessa tieteessä, ei ole kauhean ihmeellisestä asiasta siinä mielessä, että se on niin kun tieteen tekemisen filosofia, josta puhutaan. Et aina kun puhutaan tutkimuksen teosta, niin se pitäisi olla siellä niin kun perusvireenä mukana. Ja silloin, jos puhutaan kandivaiheessa jo näistä asioista, niin silloin se tulee siellä. Käytetään opetuksessa avoimia lähteitä, avoimen keskustelualustojen, se tulee heti näkyville ja näin se pitäisi olla. Kuka sitten tekee mitä, niin se roolitus on tietysti vaikea, eikä mulla siitä nyt suoraa vastausta ole muuta kuin ehkä se, että se miten se mulle nyt näyttäytyy on niin, että kun kansalliskirjastolle on annettu vastuu esimerkiksi opetusmateriaalien tuottamisesta yhteisesti jollakin tasolla, niin se on hyvä, että kirjastot tekee paljon tätä niin kuin tiedon hallintaan, tiedon hankintaan ja julkaisemiseen liittyvää työtä. Mutta sitten tarvitaan ne ainelaitokset, joiden täytyy olla ottamassa koppia siitä niin, että sitä ei ulkoisteta kirjastoille sitä työtä, että noi hoitaa, vaikka oikeasti se on siis meidän tutkimukseen liittyvää. Kirjasto ei voi tietää, mikä on vaikka maantieteilijän kannalta tärkeää avoimuutta, vaan siinä meidän itsemme täytyy olla siinä hommassa mukana. Ja sen takia se on musta niin kuin yliopistojen, kirjastojen, kansalliskirjastojen ja sitten toisaalta niin kuin kaikkien niiden opettavien tutkijoiden vastuulla viedä sitä asiaa eteenpäin. Ja se, joka auttaa, tai se, mikä auttaisi niitä opettavia tutkijoita valtavasti, olisi se, että kirjastopuolella, jossa on hyvä osaaminen, tehtäisiin niitä esimerkiksi materiaaleja, tehtäisiin sitä viestintää, ja että tämä asia ikään kuin menisi sillä lailla eteenpäin. Sitten tietotekniikkapuolella, lakipuolella on tietysti tosi tärkeä rooli myös, että kun tulee tietoteknisiä kysymyksiä, joita tässä tulee paljon, vaikka haluaisi tehdä mitä, jos ei osaa, niin siihen täytyy olla tukea. Niin se on niin kuin tosi tärkeä osa. Ja lakikysymykset on sellaisia, jotka saattaa tulla vastaan. Pitäisi olla saatavilla myös lakiasian palveluita. Ja mä kuulin tiistaina, että Helsingin yliopistossa esimerkiksi on tehty tosi mainio aloite, että on tämmöinen yhden luukun sähköposti, mikä sen data, joku research data, joka on musta ihan superhyvä idea. Eli on siis sähköpostiosoite, johon voi tutkimusdatoihin liittyvän kysymyksen lähettää. Oli se sitten lakiasioihin liittyvä, tietoteknisiin kysymyksiin liittyvä tai muihin. Ja sitten siellä joku miettii, että kenelle tämä kuuluu, niin että tutkijan ei tarvitse itse miettiä, että mikä se meidän lakiasian yhteyshenkilö oikein taas olikaan, vaan research data, ja sieltä tulee jonkun viiveen jälkeen vastaus. Sen tyyppisiä palveluita. Jos niitä on saatavilla, niin ne porkkanat on jo tosi isoja.
Ja mun mielestä suurin ongelma on niin kuin osaamattomuus, se, että ei tiedetä, miten hommia pitäisi tehdä, vaikka haluttaisi tehdä tällä hetkellä. Ainakin meillä on ollut, että ei me olla tiedetty kaikkea, mitä me haluttaisiin tietää. Ja sen opettelu on kynnyksen takana. Ja jos sitä opettelua voi helpottaa, niin se on tosi iso asia. Okei, kiitoksia. Ehkä enemmän tässä vaiheessa sitten seminaarissa eteenpäin. Eli